Hei, mä oon Ulla Salmi. Mä opetan osalla tieto- ja viestintätekniikan perustutkintoa ja hyvinvointiteknologia-asentajia. Mä oon toiminut täällä vuoden verran opettajana ja sitä ennen opettajana oon toiminut luovilla ja ammattikorkeakoulussa. Päädyin tekniikan alalle alun perin lukion jälkeen, kun mietiskeli, että mille alan. Ja olin hyvä matematiikassa ja fysiikassa ja mun isä on ammatiltaan insinööri. Ja sillä oli myös tämmöinen teknologiabuumi Oulussa 2000-luvun taitteessa, kun Nokia oli vahvana. Menin opiskelemaan insinööriksi ja sen jälkeen olin 3 vuotta teknisenä myyjänä töissä. Ja lähdin jatkamaan sitten opiskelijo tuonne Jyväskylän yliopistoon hyvinvointiteknologia. Tällä alalla on hyötyä siitä, että on kiinnostunut uusista asioista, haluaa oppia uutta. Ongelmanratkaisukyvystä on hyötyä, myös luovuudesta ja siitä, että ymmärtää ihmisten tarpeita ja tulee ihmisten kanssa toimeen. Opettajana minulle on tärkeää työelämälähtöisyys ja yksilölliset oppimispolut. Pyrin rakentamaan työelämäyhteistyökuvioita ja ottamaan työelämän huomioon opetuksessani ja kohtaamaan jokaisen opiskelijan yksilönä, tuntemaan heidän vahvuudet, taustansa ja mielenkiinnon kohteensa ja auttamaan heitä rakentamaan yksilöllisen polun kohti työelämää. Hyvinvointiteknologia-alalle tarvitaan lisää naisia opiskelijoiksi ja myöhemmin työelämään. Tämä siksi, että saadaan monenlaista näkökulmaa suunnitteluun, asentamiseen ja meillä on myös monenlaisia asiakkaita, niin siinä mielessä monenlaiset asentajatkin olisi hyvin tervetulleita. Mä oon itse tykännyt työskennellä tekniikan alalla naisena. Mä koen, että mua on kohdeltu tosi reilusti ja miesten kanssa on ollut mukava tehdä töitä. Jos tieto- ja viestintätekniikan ala ei ole sinulle ennestään tuttu, niin toivotan sinut hyvin tervetulleeksi tutustumaan tänne meille Kaukovainiolle. Osaa. Kaikki on mahdollista.